No morjesta, tässä on ProWeldin Jussi ja ollaan täällä Tampereella alihankintamessuilla. Ja meillä on messuilla tällä kertaa mukana tällainen ProWeldin kobottihitsausasema. Eli meillä on ollut täällä live-demoja tänään. Ja on hitsattu esimerkiksi tällaisia lyhkäisiä kulmia, mikä on hyvin tyypillinen, joka on jo järkevä hitsata tuolla kobotilla. Eli asetusajat on niin lyhkäisiä, että tämmönen 20 sentin hitsikin niin on järkevää tehdä kobotilla. Ja ProWeldista muutama sana. Kobottihitsausasemien lisäksi meillä on myös EVM-hitsauskoneiden maahantuontia sekä näiden GPPH-hitsauspöytien maahantuontia ja myyntiä. Ja täällä meillä on erikoisuutena nyt messuilla. Meillä on liitettynä tähän settiin niin Kavitarin kamera. Me voidaan nähdä live-kuvaa täältä näytöltä. Eli kameralla saadaan poistettua valokaari siitä näkymästä. Eli me nähdään oikeasti miten se sula liikkuu siinä. Ja sitä voidaan käyttää esimerkiksi tutkimus- ja kehitystehtävissä tai jos on sellaisia hitsauspaikkoja, minne ei kannata ihmistä viedä, joku mekanisoitu hitsaus esimerkiksi, niin me voidaan katsoa kameralla sitä sulaa ja ohjata sitten hitsausta sen mukaan. Ja jos teillä on jotakin kysyttävää ProWeldin palveluista, niin ottakaa yhteyttä, voitte käydä katsomassa vaikka proweld.fi. Ei muuta kuin nähdään.